Katso sitä 99 plus 2. Se on Skibidi Sigma. Mä en oo Skibidi Sigma, kun mä en saanut sun 3. Sit pitää jotain 2 pistää tai 3. Nyt Niilo tekee skiviä. Tulli. Okei. Oo. Nyt. Ihan, sä voitat Urhon Joo, mä voitan Urhon. lunchin Se on jälkeen. VR. Menee hyvin. Mä aloitan. Täällä se on valmis. Joo. Kahdeksan. Et ollutkaan. Oi. 3 move crossi. Hyvä mua. Minä olen erittäin kuvauksellinen. Se oli 3 move crossi free bail. Siinä meidän Niin. Luukas, mitä sanoit meidän siitä? oma Se oli 3 move Aka. crossi free bail. Alkaa. Kyllä. Kyllä.